Tervetuloa linjoille. Meillä on nyt sitten aiheena Agileen olennaisesti liittyvä, mutta ei pelkästään Agileen liittyvä. Eli puhutaan retroista. Tuuli, ole hyvä. Päivän aihe on tosiaan retrot. Ja ne on ollut mulla hirveän sydäntä lähellä oikeastaan siitä lähtien, kun ekan kerran rupesin ketterällä tavalla toimimaan ja miettimään, että mitä voisi tehdä, koska siinä aidosti pääsi jotenkin niin kuin parantamaan sitä omaa päivittäistä arkea. Ja siitä on niin kuin tullut semmoinen vähän, mistä aina pääsee vauhtiin ja tykkää puhua. Ja tässä nyt monta vuotta eri tiimien kanssa työskennellessä historiassa, niin on tullut semmoisia ihania, energisiä, hyviä retroja vastaan. On tullut vähän semmoisia, missä niin kuin tuntuu, että joku ei nyt ihan toimi, ja sitten niitä kokemuksia, että kokeillaan jotain vähän eri tavalla, niin yhtäkkiä niitä saakin taas uudella tavalla hereille, ja niin kuin sitä hyötyä sieltä, mitä näistä tavoitellaan. Mutta alkuun tietysti, miksi ylipäätään pidetään retroja, koska niin on niin kuin tämmöinen pysähtyminen ja reflektointi on mulle se, että mitä ne retrot on. Et toki se on semmoinen tietty tapaaminen, palaveri, tapahtuma. Tässä niin kuin erityisesti, jos käyttää Scrumia tai on inspiroitunut siitä. Mutta se ei ole vaan se. Se on nimitys tällaiselle, että mahdollistetaan se, että pystytään löytämään oikeita tapoja. Oli se sitten, että mennään kohti tavoitetta. Ollaanko oikealla tiellä, toimitaanko järkevällä tavalla. Oli se sitten sitä, että halutaan kehittää tiimejä, työskentelyä, omaa toimintaa paremmaksi niin, että tulevaisuudessa ei olisi ehkä ihan niin hampaiden kiristelyä. Tai sitten mietitään eri toimintatapoja, minkälaisia keinoja, miten löydetään paremmin ne oikeat asiat, mitä tehdä, tai miten saadaan paremmin kehitettyä niistä niitä arvokkaita lopputuloksia, miten me toimitaan tässä koko niin kuin soljuvassa tekemisessä. Ja oli se sitten retro, oli se sitten joku parantamispalaveri, oli se jotain inspected adapt-asiaa, niin se, että välillä muistetaan pysähtyä, se on oikeastaan se tärkein, miettiä miten menee. Ja se ei ole mitenkään niin kuin vaan Scrumin, ketterien, coachien, meidän ihan käsien heiluttelijoiden, taitoisten, niin kuin nyt teidän pitää retrota, vaan että se oikeasti niin kuin mahdollistaa sitä, että saadaan parempia asioita aikaiseksi. Tässä on just muistaakseni tänä vuonna ilmestynyt tämmöinen kokeilukulttuurikirja, johon törmäsin tuossa kevätpuolella. Ja tykkäsin hirveästi, että siellä puhuttiin niin kuin, ei retroista sinällään, mutta tämmöinen niin kuin reflektointi, mikä resonoi mulle hirveästi retrojen kanssa. Et pysähdytään, reflektoidaan, kokeillaan asioita ja sitä kautta niin kuin opitaan ja saadaan parempia asioita aikaiseksi. Sama, mikä niin kuin on, pidin, kun luin tämmöisen johtaminen on kieltä, sitä sanotusta, mitä puhutaan, niin tämä kirjoittaja nosti siellä, että pitää mahdollistaa niillä sanomisilla se, että uskalletaan pohtia asioita eri näkökulmalta ja myös se, että uskalletaan pysähtyä miettimään. Et se ei ole vaan, että me tehdään laput silmillä hirveästi, vaan meidän pitää muistaa pysähtyä ajattelemaan ja miettimään, että mikä se seuraava asia sitten olisikaan, mikä kannattaa tehdä. Ja Scrumista tulee tämä termi retro, ja se on siellä tämmöinen reflektoinnin työkalu. Mutta toi valitettavan usein sitten kuitenkin näkee vähän, että se menee vähän mekaaniseksi. Ei oikein saada sieltä irti sitä, mitä halutaan. Vasen alakulma on ihan mun oikeasta elämästä muutaman vuoden takaa yksi tiimiläinen ilmestyi
ilmesty retro ja ilmoitti, että mikään ei mene hyvin, kaikki samat on yhä huonosti ja mitään ei voi parantaa. Mikä oli toki semmoinen merkki, että okei, jotain pitäisi nyt meidän retroissa muuttaa, että saataisiin niistä jotain hyötyä, ettei ne ole vaan semmoinen rutiininomainen, mekaaninen asia. Ja välillä on retrot nähdään lähinnä semmoisena pakollisena työkaluna. Halutaan olla ketteriä, halutaan ottaa scrumia käyttöön, jotta toimitaan oikein, niin sitten tämmöinen on pakko pitää. Ja onhan se hyvä pitää, mutta jos siitä tulee semmoinen pakko, mistä ei oikein koe saavan irti sitä, mitä pitäisi, niin sitten se on vähän semmoinen, mikä järki. Ja monesti sitten mun sydämeni harmiksi saattaakin käydä niin, että sitten menee vähän niin kuin, ei näistä ole hyötyä, lopetetaan niiden pitäminen kokonaan. Mutta sitten ei pysähtyy miettimään ja parantamaan sitäkin vähemmän, että se hyöty menetetään sitten ihan kokonaan siinä. Ja siitä päästäänkin vähän tähän aiheeseen, että miten niin kuin, mistä sitten tunnistaa hyvän retron, miten voitaisiin mahdollistaa se, että siellä olisi hyvät asiat ja vähän tämmöisiä tunnusmerkkejä ja sitten tämmöisiä fasilitaattorin vinkkejä käyn tässä läpi, millä vois saada sitten paremmat retrot. Ja ensimmäisenä heti sanon, että jos on niin kuin retrot, mitkä ei vaan toimi, niin riippuen tilanteesta, näkökulman vaihto, menetelmän vaihto, läpivetämisen tyyli, vaihtaminen auttaa paljon. Mutta jos haaste on se, että mitään ei koskaan niin kuin muutu, että aina otetaan samoja asioita, niin sitten voi olla, että se, että vaihdetaan retro semmoisen, että vedetään joku laivametafora tai muuta, niin se ei itsessään auta, jos ei sitä sisältöä saa sieltä niin kuin aidosti hyödyttäväksi. Mutta yksi ehkä tärkein on vähän jo niin kuin toi pidemmän aikavälillä ollut semmoinen hyvä ohjenuora, mutta että nostettu tuosta kirjasta projektien retrospektiivit, missä sitten tämä kirjoittaja on ihan perinteisten projektien, miten siellä lopussa voi pitää sitten aidon hyvän retron siitä, että saadaan seuraavatkin projektit aina paremmin tehtyä. Niin koska jokainen meistä, se on niin kuin pohjaoletus, mikä pitää olla, että jokainen meistä haluaa tehdä työnsä hyvin ja tehdä parhaansa, niin sen kun muistaa retroissa, eikä niin, että toi on laiska tai toi ei halua vaan tai tota ei kiinnosta, niin joku muu saattaa siinä olla sit, mikä aiheuttaa, että ei pääse tekemään parasta. Oli se sitten henkilön taidot, sen hetkiset niin kuin resurssit, ylityöllistetty, riippuvuuksissa, mikä tahansa muu, tai sitten ylipäätään sen hetkinen tilanne, niin ne huomioon ottaen, niin mennään avoimin mielin aina niihin retroon, eikä se, että syytellään tai mennään poteroihin. Ja välillä ehkä tämän kirkastaminen semmoisessa vähän tulehtuneessa tilanteessa, jossa on vähän, että joku tiimiläinen alisuoriutuu tai joku ei oikein toimi, niin tämä on ehkä ensimmäinen, mitä koittaa herätellä siellä, että ei olla syyttelemässä ketään. Mutta toki tämäkään ei ole mikään tuommoinen hopealuoti, mikä parantaa kaikki, että jos on tulehtunutta tilannetta retroissa hankala keskustella joistain aiheista, niin aina voi jutella sitten one-to-one henkilöiden kanssa yksittäin erikseen, saada pienellä porukalla juteltua asiat auki. Tai sitten jos eivät halua itse nostaa asiaa esiin, niin aina voi tarkistaa, haluatko, että minä vien asian jollekin tiedoksi tai haluaako henkilö itse nostaa, ettei vähän niin kuin toimi selän takana huomaamatta. Ja erityisesti ketterässä monesti Scrum Masterit on siinä tiimiä tukemassa, niin jos heiltä taidot loppuu,
ei oikein tiedä, miten toimia sitten tämmöisissä haastavissa tilanteissa. Keskustelut henkilöiden kanssa ei auta, ja retron tämmöinen niin kuin yhteinen, turvallinen, ei auta niin kuin tuomaan sitä paremmaksi, niin aina voisit hakea selkänojaa, tukea, sparrailua sit esimiehiltä, että miten tämmöisessä kannattaisi toimia. Mutta toki taas, ettei menisi vähän niin kuin salaa ja yllättäen, niin taas jutella, että minusta tuntuu, että tämä tilanne ei ratkea, jos se on hankala, niin voinko jutella ja sparrailla siitä ja viedä asiaa eteenpäin, vai haluaako hän itse nostaa asiaa esiin. Mutta tämä on ihan tärkein, mitä aina retroissa pitää muistaa, että ei lähdetä syyttelemään, että asiat meni pieleen, koska henkilö X, vaan että asioita nyt tapahtuu ja kaikki on yrittänyt sen äärellä toimia mahdollisimman hyvin. Täällä olisi linjoilta kommentti tähän ilmeisesti varmaan esimiehiin liittyen, että kannattaa muistaa myöskin HR, joka useasti saattaa olla se tavallaan niin kuin henkilösuhteisiin liittyvien asioiden spesialisti. Eli sen apu kannattaa muistaa myös. Ja sitten oikeastaan sen edelliseen slaidiin olisi kysymys tai kommentti, että retrojen löydökset saattaa olla hyvinkin hyödyllisiä ja järkeviä, mutta niiden asioiden muuttamiseen tarvittaisiin työtä tiimin ulkopuolelta. Ja sitten kun niitä muutoksia ei tapahdu, niin sitten kaikki turhautuu. Joo, ja tähän mä palaan hetken päässä. Toi on kanssa, ei vaan se, että meillä on tosi hyvä retro, mutta sitten se retrojen välinen aika, jos ei mitään tapahdu, niin varmasti turhauttaa. Mutta toi, ennen kuin hyppään vähän siihen teemaan, niin toi, mistä niin kuin semmoinen ilmapiiri retroissa, mistä parhaat retrot on tehnyt, niin totta kai se on just semmoinen, että tuodaan asioita julki, ei lähdetä riitelemään, osallistujat viihtyy oikeasti, niin saadaan asioita aikaiseksi. Muistetaan iloita onnistumisistakin, kiittää kaveria, ei aina niin kuin puhuta niistä mikään huonosti, mikä menee hankalasti. Mutta ehkä semmoinen tarkkailtavakin asia fasilitaattorille, että nostetaanko niitä kissoja rohkeasti pöydälle, mikä ei toimi, tai elefantit huoneessa, mutta kukaan ei oikein uskalla puhua. Niin se on semmoinen ehkä niin kuin herätteleväkin, jos huomaa, että sitten niin kuin, että tiimissä ei välttämättä tehdä, se on eri, tiimi yrittää tehdä muutoksia, ei oikein saa aikaiseksi, mutta jos retrossa nostetaan parannuskohtia esiin ja sitten vaan ei tiimit jostain syystä niitä niin kuin ota työn alle, niin se on sitten kans kissa, minkä voi nostaa pöydälle. Olen huomannut, että meillä on muutama retro ollut ja nämä samat asiat on noussut esiin ja tiimi oli sopinut tehtävät, mitä pitäisi parantaa ja jostain syystä näin ei ole käynyt. Mitäs tehdä? Että tämmöisiäkin kissoja pitää sitten nostaa, että voidaan keskustella, kun se tulee esiin. Mutta yksi ehkä retrojen semmoinen, voisi sanoa semmoinen turruttava tappava, että jos se on aina samanpituinen, aina samalla sisällöllä, niin jotenkin semmoinen, siitä tulee rutiini ja se turruttaa, eikä ihmiset enää osaa niin herätellä ajatuksia. Mutta kaksi semmoista hirmu hyvää vinkkiä, mitä haluan nostaa, että saadaan niin kun parhaat retrot, niin ennemmin yksi pieni parannus, joka sitten viedään käytäntöön, kuin että ideoidaan hirmu kasa monta parannusta ja asiaa, joita sitten niin kun ei ole aikaa kaikkia viedä eteenpäin, ja sitten seuraavassa retrossa tulee taas monta muuta. Ja ehkä semmoinen pääsee istumaan fasilitoijan pään sisään, miltä tuntuu koittaa vetää hyvä retro, seurata vähän, että ne parannukset viedään myös käytäntöön, niin kiertävä fasilitointivuoro tuo usein paljon hyötyjä. Että se on vähän niin kuin yhteinen vastuu välillä, kuka vie eteenpäin. Ja Scrum Masterillekin hirveän hyvä välillä vaan joko olla osallistujana tai muuten seurata sitä, että miten se tiimi toimii yhdessä. Ja näistä atomitason muutosten hyödyistä, niin oli pakko nostaa tuommoinen kirjasuositus taas tuohon, että ei vaan isot, raskaat, melkein projektitasoiset, isot parannusmöhkäleet, vaan pienet asiat, mitä voi muokata
kokeilukulttuurikirjassa vähän nostettu hän kirjoittaja, että jos jonkun parannuksen voi tehdä ilman, että täytyy edes kysyä keneltäkään lupaa, niin se on, löytääkö niin pieniä parannuksia, että on niin kuin omassa vallassa se, että mitä parannetaan. Täällä olisi itse asiassa linjoilla tähän liittyen kommentti, että siis tiimeillä voi olla ja on haasteita, joita ne ei voi yksin ratkaista, ja näihin pitäisi olla tämmöinen eskalaatiokanava, josta niistä sitten organisaatio ottaa koppia. Kyllä. Ja siihen teemaan mä olen oikeastaan just pääsemässä, että voi pitää erilaisia retroja eri tarpeisiin, ja myös se, että niin kun tuolla myöhemminkin tulee, että niin kun saada vaikutettua tai vietyä viestiä niin heille, jotka voisit ehkä tiimin ulkopuolelta tehdä asioille jotain, jos tiimin omat kädet on rajatusti kiinni. Ja tuossa on Scrumin oppaasta nostettu se, mikä niin kuin Scrumissa on se retro, halutaan tehokkuutta ja laatua parantaa, oli se sitten ihmiset, prosessit, työkalut, mitkä ikinä mihin se liittyy. Mutta sitten mikä mua on hirveästi niin kuin herätellyt ajattelemaan kanssa tässä, oikealla on sitten yksi näistä skaalatun ketterän menetelmistä, missä on omanansa tiimiretrojen lisäksi tämmöinen kokonaisvaltainen retro. Ja siellä on sitten esimiehistöä Scrum Mastereiden, tuoteomistajien, tiimiedustuksen lisäksi, missä katsotaan just sitä, että se kokonaisuus, se ympäristö, se toimintaympäristö siinä niin kuin toimii niin, että tiimi pystyisi ketteryydestä saamaan parhaan irti. Ja jos löytyy joku tai on omassa siinä lähipiirissä organisaatiossa henkilöitä, jolla on valtaa vaikuttaa, niin mikä jottei pitää välillä vähän semmoisen kokonaisvaltaisemman retron sitten. Ei tarvi olla joka sprintti, mutta että missä käydään ja keskustellaan ja työstetään ja halutaan viedä eteenpäin nimenomaan niitä, mitkä ehkä on niin kuin tiimin muutos kehän ulkopuolella. Mutta koska ei ole vaan Scrumissa tämä retrojuttu, niin tuossa olisi kirja, että voi pitää projektien päätteeksi retroja, julkaisun retroja, mini-retroja, olisi vaikka henkilökohtaisesti tai jostain palaverista, niin saa näitä. Tehdä retron aiheesta ja teemasta, mikä oikeasti on tärkeää. Täällä on linjoilla tämmöinen kommentti siitä, että on kuullut, että retrojen pito on tuskaa, koska siitä seuraa aina paljon asioita, mitä pitäisi korjata. Ja sitten ehkä se tsemppaava kommentti on se, että ajatus pitäisikin olla, että pala kerrallaan, mitä tuossa itse asiassa äsken jo sanoitkin, että otetaan jotain tehtäväksi. Siitä herkästi tulee, että meillä on jo ne kehitysjonot, mitä työstetään, ja sen lisäksi rupeaa sen päälle kerääntymään hirveä pitkä parannuskehitysjonoa. Ja sitten voi olla, että on niin paljon parannuksia, mihinkään ei oikein ehdi keskittyä, niin senkään takia mikään ei parane. Niin aina edes se yksi, minkä saa pikkuhiljaa vietyä, sitten niin kun seuraavalla kerralla toinen yksi. Niin tämmöinen valitse taistelusi tyyppinen on ihan mitä itsekin hyödynnän, että kaikkea ei tarvitse parantaa kerralla. Et hankalimmista alkaen ja sitten pääsee niihin, mitkä on vain osittain hankalia. Ja fasilitoijalle tämmöinen vinkki myös, mistä itse olen tykännyt, on auttanut retrojen niin kuin suunnittelussa, mitä siellä voisi tehdä, että saadaan aikaa kulumaan sopiva määrä mihinkäkin. Niin on tuommoinen ketterien retrojen kirja, mistä on esitelty tämmöinen viiden askeleen rakenne. Eli aluksi, minkä vuoksi ollaan täällä, saadaan vähän ihmisiä niin kuin avaamaan suutansa hieman. Sen jälkeen ruvetaan niin kuin keräämään sitä tietoa, mitäs on tapahtunut valitun teeman tai aiheen tai ylipäätään viimeisimmän sprintin aikana. Mutta että se tärkeä asia, että ennen kuin lähdetään sit keksimään vaan, että mitä voisi tehdä, niin pitää myös käyttää aikaa siihen, että niin kun
mitäs tämä asiat nyt meille kertoo, punaista lankaa löytää siellä, löytää, koska nämä ja nämä tapahtuu, niin se kertoo meille, että tämmöiset asiat on tota niin, niin kuin tapetilla. Ja tota, voi ruveta miettimään kanssa, että mitä ehkä voisi sitten tehdä, kun on vähän saatu niitä aha-elämyksiä, lamppuja syttynyt päälle. Ja sitten, jos siinä kohtaa on saatu paljon ideoita, mitä tehdä, niin just se, että 1, 2 ihan tärkeintä, mistä tulisi isoin hyöty vähimmällä vaivalla tyyppisesti, niin mitä sitten viedä konkreettisesti eteenpäin. Joko niin, että tiedetään, kenen kanssa työskennellä ja kehen vaikuttaa, että voidaan tehdä muutos, tai sitten mitä tiimi voi itse konkreettisesti tehdä. Ja sitten vielä, että lopetetaan hyvässä hengessä, ja niin kuin on käsitys siitä, mitä sitten tapahtuu seuraavaksi, miten tätä parannusta seurataan. Koska on aina hyvä sitten seuraavalla kerralla palata ensimmäisenä myös siihen tuossa luo-näyttämäkohdassa melkeinpä, tai kerään tietoa ensimmäisenä askeleena, että tämä oli meidän parannus viimeksi, me tavoiteltiin siitä näitä hyötyjä, toimiko se? Ekat kokeilut ei välttämättä aina toimi, mutta sitten me opitaan se, että miksi se meni pieleen ja voidaan seuraava kokeilu tehdä paremmin. Eli sekin, jos kokeillaan, tilanne ei paranne, kokeillaan ja tilanne ei paranne, ei kannata lannistua. Sitten me vaan on seuraava kokeilu, tehdään viisaammin. Täällä olisi tuohon liittyen kysymys tai ihan suoraan tuohon liittyen, mutta että nyt kun on etäaika, niin etänä voi olla vaikea nostaa esille, siis, tai niin kuin ainakaan itse tietää välttämättä, että tiimillä ajankohtaisia asioita retroihin, kun niitä ei pysty tavallaan aistimaan, kun kaikki on etänä, niitä ei näy. Niin mitä vinkkejä ja ajatuksia tähän olisi? Siinä toi pystyy hyvin, vaikka toi kerää tietoa, toimii myös vähän hiljaisemmille osallistujille, jotka ei ole niin tykkää olla heti valokeilassa, niin kerää tietoa etukäteen. Se voi olla, että avaako tämän jonkun valkotaulun tai dokumentin tai mihin kerääkään sitä retrokommentteja, niin tekeekö sen pari päivää ennen, että sitten on aikaa vähän miettiä, vai onko semmoinen, mitä jotkut harrastaa, vähän tämmöinen retroämpäreitä tyyppisesti, että eri teemoissa aina sitä mukaan, kun löytyy jotain, mitä voisi parantaa, niin se nostetaan ylös sen jonkun teeman alle. Ja sitten se tuodaan sinne retroon vähän niin kuin pohja herättelevät, että näitä asioita tunnistettiin sprintin aikana, että voisi parantaa. Koska ei niitä aina muista. Voi olla, että tulee sprintin alussa jotain, että tämmöisiä voisi parantaa, muistetaan retrossa. Ja sitten kun tulee retro, onko jotain, mitä voisi kehittää, niin pää on aivan tyhjä viiva. Et silloin kannattaa ja auttaa etänäkin keinoja, millä voi napsia niitä ideoita jo matkan varrella, jotta ne sitten on siellä retrossa vähän niin kuin herättelemässä keskustelua jo pohjalla. Täältä olisi linjoilta tällainen vinkki, että itsellä on käytössä Lean Coffee. Et kysely paria päivää aikaisemmin, mistä halutaan puhuttavan. Mulla on täällä Lean Coffee tosiaan kanssa yhtenä vinkkinä semmoisina keinoina, millä voi retroja vetää vähän eri tavalla ja millä muun muassa me saatiin meidän retro heräämään niin kuin ihan uuteen intoon ihmiset puhumaan ja keskustelemaan, kun oli ollut tämä tilanne, että mikään ei ole hyvin ja mitään ei voi korjata. Niin se on aivan äärimmäisen hyödyllinen semmoinen freesi tapa, millä saada ihmiset nostamaan asioita esiin, mitkä on heidän mielestään tärkeitä. Ennen kuin toinen kommentti täällä on vaan niin kannatus tälle ajatukselle, että laittaa jonkun muun henkilön vetämään retron tai kirjoittaa oli kokeillut sitä, että laitetaan vetämään Daily Scrum, mutta kuitenkin, että joku muu kuin Scrum Master on se, joka vetää. Ja kokeilun tulos oli ollut hyvä. Toimii niin retroissa kuin daileissä. Ei ole tosiaan Scruminkaan mukaista, että Scrum Master on se ainoa, joka aina vetää ne läpi, vaan se pitäisi olla myös muilla tiimiläisillä kyky sitä tehdä. Mutta sen lisäksi, että on noi rytmitetty vähän, että mitä tekee, niin on tähän poiminut sieltä kirjasta, mikä on ehkä niin kuin mä tykkään vielä enemmän tästä kohdasta kuin siitä äskeisestä rytmityksestä.
että kuinka paljon aikaa kannattaa käyttää mihinkäkin noista prosentuaalisesti. Oli sitten tunnin retro, oli 3 tunnin retro, oli 45 minuuttia, oli 1,5 tuntia, niin jakaa sen annetun ajan näillä prosenttiluvuilla, niin mahdollistaa sen, että sit tietää, miten juoksuttaa sen läpiviejänä, fasilitoijana sitä eteenpäin, jotta ehditään keskustella eri aiheista. Ja tässäkin hyvin näkee, että se kerää tietoa on ehkä niin kuin tärkein tuon oivallusten lisäksi, että mihinkä käyttää aikaa siellä retron sisällä. Ja aina kun aikatauluttaa, niin hirmu tärkeää on muistaa, että luo sitä puskuria, ihmiset ei läpsystä vaihda aihetta, voi olla lause kesken tai vähän hankala siirtyy uuteen aiheeseen, niin aina semmoiseenkin kuluu aikaa ja sen takia kannattaa niin kuin sitä tyhjää rakentaa sinne sisälle, että yleensä sitten asiat on saatu aikataulussa loppuun eikä joudu juoksemaan ja kiirehtimään siellä lopussa. Tuohon liittyen linjoilla olisi kommentti siitä, että ehkä enemmän kommentti kuin kysymys, että jos tiimiläinen kertoo ongelmista tai havainnoista ja sitten sanotaan, että hyvä havainto, mutta kerro sitten ensi viikon perjantain retrossa, niin eikö tämä ole tämmöinen antipattern, eli joitain asioita voisi alkaa tehdä heti eikä kasata niitä sinne retroon kaikkia? Ehdottomasti. Ja olen kuullut tiimeissä, jossa niin kun he käytti retroille tämmöisen niin kuin joka aamu vartin retro, mutta sitten he ei pitänyt niin kuin sprinttiä lopussa enää erillistä retroa, koska heillä oli niin kuin joka päivälle jatkuvasti päivä alkoi sillä, että miten meillä menee, onko jotain, mitä voisi parantaa, miten se eilinen parannus, saatiinko sitä jo käyttöön, onko joku tehnyt asialle jotain, niin tämä tiimi niin kuin teki sitä oikeasti semmoisen osan päivittäistä työtä. Heidän retrot. Ja koki sen hirmu hyväksi, saivat parannettua, asiat ei unohtunut odottamaan jonnekin, vaan heti kun jotain huomattiin, niin saatiin tehtyä asialle jotain. Mut valitettavasti organisaatiossa oli kulttuuri, että niin kun, jotta ollaan ketteriä, pitää olla retro just siellä lopussa, ja koska tällä tiimillä ei ollut, niin ne tekee väärin tätä ketteryyttä. Ja lopulta se tiimi hajautettiin ja pistettiin jäsenet muihin paikkoihin. Niin se idea sieltä taas, ei vaan se, että me pidetään retroinnon kuivia, vaan saada se parantamisen, pohdiskelun, pysähtymisen, kulttuuri sinne tekemiseen, niin oli se sitten vähän jatkuvampaakin, niin ei pitäisi olla mitenkään niin kuin väärin. Mutta etukäteen tuli muutama huomio siitä, että miten sitten kun on hiljaisempia osallistujia tai sitten voi olla, että työskennellään täysin eri maanosassa työskentelevien ihmisten kanssa, niin miten heidän kanssa voisi toimia, niin nostin tähän muutamia asioita, millä voisi kannustaa saada hiljaisempia, pohtivampiakin ihmisiä mukaan. Ja yksi on toki, että ei yllätetä. Kun pidetään selkeä agenda näkyvillä, näitä asioita on tulossa, ei niin kuin pakoteta valokeilaan liian aikaisin. Ja myöskin se, että onko antanut riittävästi aikaa pohtia, onko vaikka hiljaista pohdintaa, silloin nämä ääneen ajattelevat henkilöt ei välttämättä niin kuin samalla jo keksi monta ideaa, ja sitten kun tämä pohtiva hiljaisempi ihminen avaisi äänen, niin agendalla ollaankin menty eteenpäin. Tai sitten just hyödyntää näitä, että voi etukäteen jo antaa kommentteja, eikä just siellä tilaisuudessa, että nyt 5 minuuttia aikaa, keksikää miten meillä on mennyt. Ja aina auttaa, kun tiimiläiset, kaverin kanssa on aina paljon helpompi jutella. Toimii myös näiden, niin kuin jotkut organisat puhuu offshoresta, nearshoresta, muualta, mutta toimii muista kulttuureista olevien ihmisten kanssa, että välillä mennään yli maiden ja mantujen, käännetään kaikki kivet, että autetaan kaveria. Mutta sitten voi olla vähän semmoinen niin kuin virallisempi, ei tunneta, niin ollaan enemmän virallisesti sitten. Ja yksi Scrum Master aina onkin ensimmäisenä tehnyt. Et oli sitten niin kuin
no melkeinpä mikä tiimilainen tahansa tai sitten sieltä ihan toiselta puolen maapalloa, niin pyrkii luomaan semmoisen hyvän ihminen ihmiselle suhteen, koska se on, hän oli huomannut, että se auttaa niin paljon sit siinä arjessa myöhemmin, mitä tehdä. Ja ei aina miten saada ne hiljaiset osallistumaan, mutta että myös se, että koko tiimi osaa aidosti kuunnella, pohtia, ei aina puhua ääneen ja miettiä asioita toistenkin puolesta. Ja nyt tietysti ette pääse linkkiä klikkaamaan, mutta että tallenne kun tulee, voitte mennä jälkikäteen sieltä katsomaan ja nappaamaan tästä inspiraatioita. Jos haluaa kokeilla eri menetelmiä, eri ideoita, vähän keinoja, millä saada sitä parityöskentelyä tai ihmisiä pienryhmissä niin kuin aktiivisesti itse, niin täältä eri sivustolta löytyy hyviä vinkkejä siihen. Mutta ne mun vähän niin kuin kuuluu osittain niin kuin tämmöisiin tämän hetken suosikkeihin vähän erilaisia. Sitten pikkasen sitä, että ajatellaan retroa vähän niin kuin ihan eri näkökulmastakin. Niin tästä, mistä asioista tiimi puhuu retrossa? Et puhuuko asioista, joihin he ei pysty vaikuttamaan, valitetaan vaan jostain, mikä ei tule muuttumaan? Vai onko semmoinen asia, että tiimi on kokeillut muuttaa jotain, mutta he ei pysty itse sitä tekemään, niin että ei ole sitten pohdittu, että keihin meidän pitää vaikuttaa, keiden muiden kanssa meidän pitää työskennellä, että se asia ratkeaa. Oli se sitten esimiehet, oli se sitten muut tiimit, oli se projektipäälliköt, oli se agile coachit, RTE:t, minkälainen rakenne siellä on omassa organisaatiossa. Niin mistä löytyy ne henkilöt, jotka sit voi oikeasti auttaa ja työstää niitä asioita eteenpäin. Mutta että tämmöisen vaikutuskehät sopat, että jos on löytänyt niitä asioita, mitä voisi kehittää, niin voi vähän niiden lajitella niitä tämmöisiin eri kohtiin. Niin toi keitto joko ottaa näkökulman, miten voidaan mahdollisimman hyvin elää niiden rajoitteiden kanssa, mihin tiimi ei voi millään lailla vaikuttaa eikä oikein muukaan, on niin siellä peruskalliossa siinä organisaatiossa, niin ei ehkä kannata retrossa käyttää niin sit liikaa aikaa. Mutta sitten erityisesti noi, joista tulisi iso hyöty ja tiimi voi työstää itse, ehdottomasti niihin kannattaa keskittyä. Mutta sitten on myös, että jos on joku asia, pitää vaikuttaa johonkin, tehdä yhteistyössä jonkun toisen kanssa, ainakin myydä ajatus, saada muitakin näkemään sen tiimin haasteen. Sitten pitää ymmärtää, että pitää miettiä se, että keihin pitää vaikuttaa, millä tavalla ja minkälainen porukka esimerkiksi kerätä kasaan sitten, että saa sen aiheen niin kuin rouhittua ja parannettua sillä toisella porukalla. Niin tämä voi hyvin auttaa siihen, että jos tiimillä aina nousee samat asiat ja ne on aina jossain tuolla niin kuin tiimin kyvyn ulkopuolella, niin koittaa tuoda sitä parannusnäkökulmaa siihen tiimin asialle. Onko siellä jotain atomitason parannuksia, joita tiimi voi itse tehdä, joka jo toisi hyötyjä? Ja sitten tämä Lean Coffee, minkä tosiaan itse menneisyydessä huomasin ja tuli niin kuin aivan suosikiksi tämmöiseksi niin kuin herätteleväksi, vähän toisella tavalla tehtäväksi retroksi, kun huomasin, että tiimissä oli pari henkilöä, jotka niin kuin olin vaihtanut formaattia aina silloin, tällöin ei ollut se perinteinen, mikä nyt, mikä menee hyvin, mitä voisi parantaa ja mikä menee huonosti. Mutta että selvästi tuntuu, että saadaan näppylöitä vähän ja karvat nousee pystyyn, kun pitää laputtaa. Jos se ajatus, että pitää laputtaa johonkin sarakkeisiin, niin toi semmoista vastakarvaan fiilistä, mikä sitten vähän niin kuin vei sitä tehoa pois siitä, että oikeasti voitaisiin uteliaana miettiä ja mitä voisi parantaa. Niin otin Lean Coffeen käyttöön, että
sen sijaan, että mitään tarvitsisi laputtaa, mikä huonosti, mitä opittu, mikä oli parasta, niin mikä tiimillä oli semmoisia asioita, joista pitäisi kissa nostaa pystyyn, tai olisi tosi tärkeää nyt niin kuin työstää tai keskustella, tai niin kuin heidän mielestään ne kaikkein tärkeimmät, mihin taklata. Ja tiimi sitten nostaa asioita listalle, josta sitten voi äänestää, että mitä sitten lopulta niin kuin koko tiiminä, onko kaikki muutkin sitä mieltä, että se sun nostama aihe on tosi tärkeä. Ja sen jälkeen, kun on saatu nuo aiheet käsiteltyä, ymmärtää, mitä ne on, vähän sen, että tiedetään, mikä on se tärkein, niin aloitetaan tärkeimmästä. Mitä pitää sisällään, vaatii fasilitaattorilla siinä kohtaa sitä, että ei vain keskustelua, vaan viedään myös, mitä voisi tehdä, ja sitten tarvittaessa valinnaisesti nämä toimenpiteet, niin ohjata sitä keskustelua eteenpäin, ettei se jää vaan semmoiseksi valittamiseksi. Mutta 50 minuuttia keskustella aiheesta ja sitten tehdä tsekki, halutaanko jatkaa keskustelua. Jos kaikki on sitä mieltä, että joo, tämä on tärkeä aihe, keskustellaan vaan vielä lisää, niin sitten uusi 50 minuuttia. Ja sitten kun tuntuu, että nyt on keskusteltu riittävästi, niin otetaan seuraavaksi tärkein aihe. Näin käydään, kunnes on sitten retron aika loppu. Ja tämä yksi tiimi, se tosiaan heräs ihan henkiin, kun siellä niin kuin heille selvästi tuli, että nyt keskustellaan niistä asioista, mistä pitääkin, eikä niistä asioista, mitkä on laputtelun kautta löytynyt. Niin oli ihan erilainen pöhinä siinä retron aikana. Linjoilta olisi kysymys, että onko siis tämä aiheiden keräys tarkoitus tehdä ennen niin kuin varsinaista fyysistä tai virtuaalista retron aloitusta? Eli onko tavallaan, alkaako retro äänestyksestä? Me tehtiin, että me kerättiin aiheet siinä retron alkuun, mutta toi, kuten jo aikaisemmin tuonne linjoille tuli vinkkiä, että on hyödynnetty Lean Coffeeta niin, että on kerätty aiheet etukäteen. Et se on, ei ole semmoista, että miten pitää tehdä, mutta että jollain tavalla, jossain kohtaa, sopivassa kohtaa, mikä teille sopii, niin niitä kerätä niitä aiheita. Että just se, että jos on etänäkin paljon ihmiset tai hajautetusti työskennellään eri aikavyöhykkeillä, niin äärimmäisen hyödyllistä voi olla, että kerätään aiheita etukäteen jo. Ja sitten käytännössä vaikka olisi 45 minuuttia retro, niin kerää tietoa, kohta on jo melkein saatu, että sitten palataan siihen vähäsen ja voidaan sitten käyttää enemmän aikaa, että saadaan ne aha-elämykset, mitä oikeasti pitäisi tehdä, ja muistetaan oikeasti keskittyä myös siihen, mikä olisi se paras hyödyllisen yksi käytännön toimenpide, mitä sitten tehdä retron jälkeen. Katson tässä kelloa, niin toi, ollaan hyvin keskusteltu, mutta toinen, mistä tykkäsin hirveästi, pohjautuu siihen, mikä meni hyvin, mikä ei mennyt hyvin, mitä voisi parantaa, mutta tekee sen vähän eri twistillä. Ollaan hyödynnetty tätä myös semmoisessa niin kuin meidän oman palvelualueen kehittämispäivällä. Silloin onnistuttiin kyllä käyttämään reilusti enemmän aikaa kuin mikä muistaakseni suositus tai olla, että tämä vaatii 1,5 tuntia tehdä. Mutta että tarkoitus on katsoa ensin, mikä meni hyvin, mikä ei mennyt hyvin, mutta sen jälkeen, ottaen huomioon asiat, mitkä meni hyvin ja mitkä ei mennyt hyvin, niin mitä me ollaan opittu? Ja siinä, mitä keskustellaan, mitä on opittu, niin onko semmoisia isoja teemoja, mitä sieltä nousee, tai ahaa-elämyksiä, mitä siitä saadaan. Ja sitten sen pohjalta, ottaen huomioon, mitkä meni hyvin, mitä opittiin, mitä ahaa-elämyksiä saadaan, niin onko jotain hyvää, mitä me on tehty, mitä pitää jatkaa tehdä ja tehdä vaikka enemmän. Tai sitten vastaavasti semmoista, että ei mennyt niin hyvin, mutta se on tärkeä ja se pitäisi saada parantumaan, niin minkälainen muu keino, kokeilu, muutetaan jotain, että se saataisiin se hyöty, mikä haluttiin, mutta eka kokeilu meni pieleen. Niin tuo vähän nostaa vähän niin kuin enemmän pohdintaa, keskustelua, kuin vain, että olisi pelkästään meni hyvin, ei mennyt hyvin, ja sitten keksitään ne, että mitäs parannetaan. Ihan ehdottomasti mun lempiretro. Sitten on tämmöinen aivan toiselta näkökulmalta, halusin nostaa yhden
auttamaan vähän semmoista, että kun aina keskustellaan, mikään ei koskaan muutu, niin tämä, nyt en varmastikaan lause oikein, mutta Yves Hanoil, niin hän oman tiiminsä kanssa keskustellessa, että siellä niin kuin monta kuukautta oli retroissa ja muissa aina niin kuin nostettu esiin, että niin kuin julkaisu lähestyy, laatu ei ole sillä hyvällä tasolla, niin kuin on virheitä ja semmoisia asioita siellä, niin kuin ei anneta aikaa korjata. Ja hän rupesi miettimään, että se sama aika, minkä he on nyt monta viikkoa sprinttiä keskustellut vaan siitä, että kun pitäisi korjata, ei anneta aikaa, se ja se ei toimi. Jos sama aika olisi käytetty siihen, että oikeasti tehdään niitä konkreettisia parannuksia. Ja siitä syntyi tämmöinen työskentelyretroformaatti. Eli aktiivisesti ohjelmoidaan tunti, ajan loppuessa täytyy tehdä kommitti, että se on valmis ja menee sinne parempana koodipätkänä järjestelmänä sisään. Tai sitten se heitetään roskiin. Ja ne, mitä työskennellään, niin on käytännössä mitkä ne tiimi, jokainen ehdottaa jonkun aiheen, mikä heille olisi hyvä, haluaisi niin kuin kädet saisi parantaa, riittävän pieni olisi mahdollista saada valmiiksi siinä tunnissa, ja sen jälkeen mennään pareita. Kukaan ei yksin näiden aiheiden kanssa tee, vaan pareittain työskennellään aktiivisesti se tunti. Ja sitten niistä valmiiksi saaduista asioista pidetään minidemot. Ja minkä itse huomasin silloin, kun olen tämän kokeillut kerran, ja minkä tämä Yves huomasi, niin kaikki ei rakastu tähän menetelmään. Joidenkin mielestä tämä on ihan kaamea. Jotkut pitää tätä muuten vaan vähän haastavana. Joidenkin mielestä tämä on ihan mahtava. Mutta silti he sai paljon parannuksia sitten niin kuin laadullisesti. Paljon pukeja korjattua, paljon semmoista hähmästä sieltä selkeytettyä. Se, että aina ei kaikki saanut asioita valmiiksi minidemoon, mutta aina jotkut sai asioita valmiiksi minidemoon. Niin siksi halusin nostaa tämän niin kuin aivan eri suunnassa miettiä, että mitä jos niin tehtäisikin vähän, kokeiltaisiin välillä vähän ihan eri lailla. Mutta sitten vähän tämmöinen, voisi sanoa, että hauskemman teemainen, kolme pientä possua tarina, kun ensimmäinen rakensi olkitalo ja susi puhalsi sen aivan kumoon, seuraava teki kepeistä ja susi sai senkin puhallettua kumoon ja kolmas oli sitten tiiliskivistä. Siellä possut pääsi selviämään elämänsä loppuun hengissä, niin onko tiimillä jotain asioita, mitkä niin kuin nippanappa pysyy kuosissaan, mutta voi hajota, niin niitä laputetaan tuonne olkitalon alle. Mitkä on semmoiset, on ihan ok, toimii, mutta parantaminen ei olisi pahitteeksi, että on parantamisen varaa keppitalon kohdalle. Ja semmoiset, mitkä on parasta, oli sitten toimintatavoltaan, tekniseltä tavaltaan, ohjelmiston osalta, mikä tahansa, mikä on parasta, mistä ollaan aidosti ylpeitä, voitaisiin mennä kehumaan muillekin tai kertomaan ilosanomaa eteenpäin, niin ne on sitten tuolla tiiliskivikohdassa. Ja kun näitä on kerätty, niin sen jälkeen ruvetaan miettimään, onko missä on jotain olkijuttuja, jotka seuraavan kerran, kun tämä tehdään, halutaan keppitalossa, keppitalon juttuja, mitkä seuraavan kerran, kun käydään läpi, haluttaisiin, että on tiilikohdassa. Ja sieltä löydetään niitä parannuskohtia, ruvetaan sitten keskustelemaan, että no, miten sitten saataisiin käytännössä parannettua. Enemmän itse käytin ehkä semmoisena maksimissaan kvartaaleittain tätä tyyliä, että vähän semmoinen health check-tyyppinenkin sillä tiimillä sitten oli, kun mä tätä käytin. Mutta hyvin on tullut aiheita tuossa matkan varrella jo, ja mulla on nyt omat vinkkini ja tämmöiset asiat, niin oliko Jani sieltä linjoilta tullut vielä mitään viimeisiä hyviä, mitä pystyt jakamaan muille? Tässä on itse asiassa näitä tässä jo session aikana tullut, niin kuin tietysti pitäisi tullakin, retro-teemaan sopien, oikein hyvä näin. Ja tosiaan kun aikakin on täynnä, niin ehkä täältä sitten poimin tämmöisen niin kuin ihan kaksi lyhyttä. Eli yksi, joka on kommentti siitä, että retroissa olisi hyvä ei ottaa aina esille vain kehityskohteita ja mikä menee huonosti, vaan myöskin muistaa iloita onnistumisista, mistä tuossa hieman ohi menne jo mainitsitkin. Ja sitten tämmöisenä niin kuin metodina niin mainittu mad, sad ja glad. Et ehkä tällaisilla
tiivistelmillä sitten tai niin kuin näistä linjoilla tulleet kommenteista, niin tällainen yhteenveto tähän. Mutta kiitos kaikille mukanaolosta, ja tästä on tosiaan tehty myöskin tallenne, eli saatte tämän omaan käyttöön, ja kaikki muutkin, jotka on ilmoittautunut, niin näistä retroista varmasti kannattaa organisaatiossa keskustella enemmänkin, koska retro kirjaimellisesti koskettavat isompaa ryhmää ihmisiä, ja mitä parempia niistä saadaan, niin sitä isompi hyöty niistä on. Ja meillähän on siis ketteryyteen liittyviä koulutuksia paljon tarjolla, siis on sertifioivia, Tuuli on näitä vetämässä, mutta sitten on myöskin tämmöisiä ei-sertifioivia koulutuksia, niin vilkaskaa ihmeessä Tieturin sivuilta, mitä siellä on tarjolla. Ja nyt jo ennakkomainoksena voin kertoa, että tuossa syksyllä meillä tulee olemaan kerran kuussa tällainen ilmainen ketteryysaiheinen webinaari, että elokuusta alkaa, niin ilmoittautukaa mukaan ja tulkaa linjoille, kerää vähän uusia ajatuksia ja ideoita.